Morjesta, morjesta. Lähtiessäni en tiennyt vielä minkä tulen, mutta... Kuhaa kalastaa näytin tulevan sitten. Kyllä on komia keli. Ja tässä on heti hei. Grillipaikka tässä näin. Komia tämmönen. Siinä saa kuha grillata. Loimu kuhaa saa. Vilautetaan nyt vähän, niin siellä on auto jäällä odottelemassa tossa. Odottelemassa. Kyllä on komia keli. Mennään tutkii vähän lähemmin. Mä en nyt tiedä, menenkö mä tonne vai menenkö mä tonne. Pulukala, kauheat menohalut. Sinä, joka tiputit jääkenkäsi, se on tässä. Kattokaa nyt oikein tätä keliä. Kyllä kannatti lähteä. Tää on se taivas. Kalastajan taivas. Eikä yhtään jäällä vettä. Voi että. Menisikö tonne vai? Täällä käydä tuo. Nyt on muuten kämmekkäät oikein elementissänsä. Kevät auringolla. Mitä se? Katsotaan, että täällä on varmaan valmiit reijät auki vielä, kun ei ole pakkasta ollut. Komia keli, nyt alko jää kantamaan. Täytyy pistää vaan nostaa kohta alle. Tässä on ensimmäinen kala-avanto. Se on auki, ei tahtoo muuta kuin pistää vehjereikä. On tää vihreä. Selkäinen pikku puru ja vehkeet ihan sekas. Ei oo kaikuu mukana lainkaan. Saadaan oikein kalastaa rennosti. Rentoa kalastusta.
Siellä se Big Fish tuli, mutta aurinko paistaa eteenpäin. No nyt. Ensimmäinen fisu. Se on vähän tommonen nerkomman puoleinen, mutta kyllä sittenkin joku fileen saa sinne vain ja uutta yrittämään. En oo kyllä oikealla reijällä, mutta kai se tästäkin onnistuu. Reikä kun reikä. Siellä meni autokin, en tiedä näittekö. Ja mä luulin jo, että kelit on mennyt. Nyt sieltä tulee joku John Ray. Nyt sieltä tulee vielä joku John Ray. Saretakki päällä, vaikkei särakkaan. Ei olla ihan vielä kuha paikalla, niin kuin näkyy, että ahven tuli. Tulee vissiin morottamaan. Moro. Aivan. Oho. Ei panna valtakunnan verkkoa. Kyllä kai sitä kerralla on reikiä. Ei itse tarvitse tehdä. Täällä on niin paljon reikiä, ettei tarvitse itse tehdä. Muuta kuin mennä reijältä reijälle vaan. Ihan pimi kuva. No niin, nyt alkoi posket hehkumaan.
näepä, että oja irtos. Ja irtos, ja irtos. Semmonen mittakuha se on. Jarruluisti, jarruluisti. Vieläkään oppinut sitä näin. Sinne meni mun ainoa kuhani. Tässä mitään jarrua edes ole. Oi oi, liukasta. Varjo kasvaa. Täytyy hakea pulkka. Tuuli vie sen muun. On näitä reikiä tässä nyt kierrelly. Kierrelly ja tuo. Koitetaan muuten perseestä tää laaja kuva. Siellä menee mönkkäri ja autoja. Se oli se morottaja äijä. Tulee tommonen ahvensilman vaikutelma tähän videoon. Ja heiluuko mikäkin, kun ne on luko päällä, kun ei voi samaan aikaan olla nämä. Ainakaan joka asetuksessa. Hakee tuo pulkka pois tuolta, kun alkoi tuulemaan. Eikö se oli toinenkin mönkkäri? Toinenkin mönkkäri siellä vetää. Katsotaan, se on oikein semmonen kalan nosto. Millain se tapahtuu? Niin, piti sanoa, että tuo... Tässä on jo kaksi ruokakalan kokostakin ollut kiinni, mutta... Päässyt irti. Eli tässä on kolme kalaa jo ollut. Että kala paikalla ollaan. Kello jo likikään kahta vie, että... Oikein se syönti sitten vasta. Mitähän se mahtaa olla? Mitähän se on? Niin mulla on iso tasapainokin. Iso tasapaino tuo. Kello 1:30. Ei, kyllä se kohta alkaa. Kohta alkaa kuule. Joku kumminkin haluaa tietää, missä mä olen. Tiedän, näkyykö sitä se. On tuo punainen piste tuossa. Siinä myö on. Kätevä tää oma riista, kun tässä on. Kaikki järvien syvyyrekki. Panaan tää pois, kun kala nappaa just tuota pikku. Ah.
Joo, se voi olla, että videokin on epäonnistunut. Kuva on liian laaja, se menee ahvenen silmäksi. Eikö vakaajakkaan lukosia? Kyllä me tästä vielä Kalasaareen. Ollos huoleton. Poikas Kalason. Tarvitaan vähän räplätä tuota kuvajuttua, ettei me kaikki pilalla. Kohan tää nyt omien näköinen, mutta... Mutta... Pannaan pilkki veteen. Jasun kirkas alumiini. Pysty. Tähän asti on kaikki nyppäykset ollut kyllä tasapaino sisossa. Ajattelin ruokatunnin kunniat pistää tuon kirkkaan. Onpa mennyt pehemuseksi tämä kaveri. Oho. Varmaan on vitamiinit vielä alla. Tää on kyllä kypsynyt hyväksi. Alkupala. Ja kuoret talteen. Mä sanoin, että keli on komia. Sais vaikka kaljuun aurinkoon, mutta... Mahtaisko se jäätyy? Kyllä tuulee. No ei paljon. Vähän. Huppu päässä. Niin mä sain kala. Tuli tuolta yllättävästi revontulijasu. Nätti kuha. Ainoa tähän saa vielä kasvaa. Se on joku 35 senttinen, mutta... Vapautetaan se vaikka tähän reikään, kun se ei tästä reikästä kerran tullut. No ei nyt sitä. No. Seko on vielä siihen narru. Kato, kun ei ymmärrä. Jaa, tää onkin jäässä. Se olikin kairanryhmä. Siis niin. Niin sanotusti. Rupes oikein nauttimaan. Eikö saa vettä pyrstön alle? Ei vissi. No niin, sinne. Sinne hulahti. Hieno homma. Hän tulee 5 vuoden päästä uudestaan syömäkelpoisena. Me jatkamme alkusyönti kumminkin.
Sieltä vielä. Sieltä vielä illan viimeinen kuva. Tai en mä tiedä, oliko sen ihan viimeinenkään vielä, mutta tästähän se riemu vasta alkaa. Tummioin vesien kuho. Ei mitään, mä koitan vielä toista. Siitä me saamme hänet vapautettua nätisti. Oiko hän on pirteä kaveri? Koitetaan vielä. Jos tönäsis. Vähän isompaa tuo. Sinne se möllykkä laskee selän taakse. Päivä alkaa olla kohta pulkas. Tässä on ainoa ruokaka. Kiitos, jos katselit tänne asti. Tilaahan kanava. Kesästä tulee varmaan parempi. Se on moro. Saatiin siihen se tässä kunnon nostokin vielä loppuun. Kiitos ja hei. Kuinkahan monennen kerran? Siellä menee mönkijöitä ja kenkijöitä. Autoja on siinä jäällä. Ja vähän suppuu tos vielä. Koirasia menee ja ihmisiä. On niin kaukana, ettei näy mitään.